Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja me pelataan Dealan kanssa Hunger Gamesissa, moi! Moi! Sulla on... Sä et ikinä anna mun sanaa mun omaa nimeä. En niin, mä aina esittelen sut sun puolesta. Sulla oli tommonen hieno sateenkaaripaita. Jep. Minulla se ei. On swag. Jep. Missä sä oot? Mä oon joku sisällä. Jo lähetään susta oikealle taakse. Yes. Tulisitko nyt mukaan? Master, mä oon Joo, täällä mäkin. Joku lyö meidän nyrkillä. Pitää olla tyhmä, että tekee niin. Älä. Se on varma kuolema heti alkuun, jos lyö ja nyrkillä ja menettää speedinsä. Jep. Lähetään tästä niinku vasemmalla ja sit tonne kylään. Jos näet, minne menin. On sun takana. Nice. Tästä näin pikkuhiljaa alaspäin. Tästä ei varmaan pääse, siihen pitää hyppää. Ok, kiertään täältä koko. Epätoivoinen yritys. Jep. Täällä on tää tori, missä oli viimeksi ainakin paljon testejä. Siellä on oikeesti aika paljon testejä. Onkohan siellä taas? Muuten mun miekka oli väärässä slotissa. Täällä on paljon pelaajia. Hyvää kakkua. Mä kuulen askelia. Täällä, mies ja susi. Onneksi, eikö se mukaan oikeesti huomannu mua? Tapaat sä sen? No mä koitan. Mä en pysty... Ei sitä sutta... Se mä flänkkään sitä... Nice. Älä mua lyö. Ai niin, sulla ei oo miekkaa. Ota tosta puukirves, jos saat. No en mä kyllä saanut sitä. Mä tiputin sen niinku. Kyllä mä sen saan kiinni. Johdataan. Me vielä saadaan se kiinni. Sille ei varmaan oo asetta. No joo, se... Eikö sä oikeesti saanut? On. Eikö sä oikeesti saanut sitä, minkä mä heitin sen puukirveen? Sit sä varmaan... En mä tiedä, mitähän kävi. No, ehkä me selvitään vähän aikaa. Etitään sulle jostain noita. Let's find me a weapon. Mulla on laika... Eiku Nyt mä muuten tiedän. Ihme, että en mä kuollut, koska mun hiirestä oli mennyt semmonen hölmöasetus päälle, että toi se ottaa vaan joka toisen hitin. Ha! Näet sä et kuollu. Ai, ihme, että mä en kuollu. Eiku siis ihme, että mä sain tapettua sen. Mä ihmettelin jo aloituksessakin, että miten se ei niinku ottanut niitä kamoja siitä testeistä, vaikka mä ihan selvästi olisin. Miks sun hiiressä on muoto, että sä voit klikkaa vaan joka toisella? Mä en tiedä, minkä takia se on siinä. Mä en niinku keksi minkäänlaista käyttötarkoitusta siinä. En mäkään, se vaan aina menee vahingossa päälle. Siinä mä ihmettelen, että why doesn't this shit work? Hei, mä löysin sulle nyt se ase. Mä oon talossa, mä kuulin täällä askeli. Yksi tyyppi tulossa sun luokse. Mä näen sen. Mitäkö? Kuoli? Kuolit sä? Ei, kun se kuoli. Missä sä se oot? Kuoli. Missä sä? Sä oot siinä. Siinä mä vaan tulin yksin. Kuoli? En tiedä, mutta tossa on sulle ase. Tossa on sulle kypärä ja tuomoista. Sun takana ja Juu. Oi vittu. Silloin. Oi. Mitä mä kuolin? Se oli se dogi. Mut mä tapoin sen. Täh? No. Sä kuolit sille dogille. Sä sanoit, et se ei tee damagea! Ei se paljon tee! Se varmaan niinku pieksi sut valmiin. Kyllä jotkut sanoo, että se tekee jonkun verran, mutta ei muhun ainakaan melkein ikinä tee paljon yhtään, se vaan kutittaa suunnille. No, mä nyt... Mä kuolin sille. No, välillä pitää uhrautua. God damn it! Mut mä saan hei ton iron miekan. Ja mulla on hyvät kamat. Mä niinku voitan tää sun puolesta. Kosta mun kuolema. For dieta. No oikeestaan, mähän kosti sen jo. Niin, no se on kyllä totta, joo. Siitä sharpness 1 iron miekka. Tää on niinku tehokkaampi kuin timantti. Nen miekka. Onks se mukaan tehokkaampi? Paljon sinun damage? 7.25 just kato. Me haastamaan jonkun miehen täältä. Missä se on? 20 blokkia. Mun pitää... se on tuolla yläkerrassa. Onkohan sillä minkälaista... Onks se vielä tässä pelissä? Voiko se käydä katsoa, että minkälaista kamaa sillä on? Master Logitech. Sillä on. No eiköhän se selvi. Noin. No, ei kovin hyvä. Selvästikkä. No saat aika OP tolla, että. No joo. Hei, mä saan tosta paremmat housut. No niin joo, mä rippaan ihan kenet tahansa, ketä vaan tulee. Sä oot voittanut tän pelin jo. No enhän mä nyt sieltä. Et sä voi hävitä enää, sulla on hei 7.25 damage. Käy kattoon, et onks näistä missään ympärillä, niin onks tota vihollisia tiimissä. Tiimaa vielä en vihollisia. Mä ainakaan näe ketään. Okei. Okay. Toivottavasti ei ole, mut jos on, niin mä silti mun
luotto. Mä voin olla sun katsova silmä täältä ylhäältä. Joo, mä koitan nyt ehtiä tonne supplydropille. Tai itse asiassa näyttää ihan hyvältä, mä saatan jopa ehtiä sinne. Eiku heitku, niin onks se tuolla... Eiku tohon se tulee, nice. No täällä ylhäällä sinne menee äijä nytte. Mä oon ainakin menossa myös tänne. Sinne on menossa kaksi tyyppiä. Ne tulee tuolta. Ei mitään hyvää, mut... Mä sitten takana, takana. Joo, näin. Kolme äijää tulossa. Onks ne niinku kaikki tiimi? Ehkä kaks noista tiimi. Määri. Ok. Ai nää niinku alko tappeleen toisiansa vasta. No mä... Ja sä kuolit. Mut mä tapoin sen toisen. Mut sieltä tuli kolmas. Joo, nää oli tiimi, mä koitin niinku 2v1. Mut mä oon ihan ylpeä, mä sain toisen. Tää nyt on nopee matsi. Mut joo hei, mä nyt ainakin, tässä oli aika paljon, tää oli niinku, vaikka oli lyhyt, tää oli toiminnan täytteinen matsi. Eli kiitos kaikille, ketkä katsoitte, toivottavasti tykkäsitte, ja jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkäysnappia, me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka, ja muistakaa muuten käydä tilaamassa diata, mutta siihen saakka. Moi, niin muistakaa, joo. Joo, siihen saakka se olisi, moi moi. Moi.